Eero, tiesitkö, että Turkuun voi ihan oikeasti vaikka rakastua ja voi muuttaa jostakin toisesta maasta tänne asumaan? Ei, en voi ymmärtää mitään tällaista. Ei voi. No kyllä voi, nimittäin mä tunnen yhden ihmisen, jolle on käynyt näin, että hän on tullut lomailemaan Turkuun ja sitten yhtäkkiä päättänyt, että ei voi olla totta, tää on niin älyttömän ihana paikka, mä haluan muuttaa tänne asumaan ja luoda uraa täällä vaikka teatteriohjaajana. Siihen varmasti liittyy joku rakkaus, joku nainen. Joku naisen perässä on tullut kuitenkin. No en mä nyt sanoisi välttämättä niinkään. Nimittäin kyseessä on brittiläinen ohjaaja Iswar Maharaj, joka on Lontoossa asunut elämänsä ja ihan muutama vuosi sitten tuli käymään Turussa ja nyt hän asuu täällä sitten pysyvästi ja tekee teattereissa ihmeellisiä ohjauksia. Niin, kohta nähdään. Hey, nice to see you. Nice to see you. Long time no see. How are you? I'm good, good. How are you? I'm fine. I just need some coffee and tea. Can we have this? Yes. Yes, let's go. Would you like some cake? Oh yes, please. I'm desperate. I need Thank some you. cake. Should we go sit here? Oh yes, this is nice. So, thank you. Iswar, I have known you like a couple of years now, and I don't know anything about you. I just think that, who is Iswar? What are you doing here in Finland at the moment? Well, working, trying to live, carve out some kind of existence. But yeah, I've been working here quite a lot. What do you work? I work in the theatre. I'm a theatre director and writer. And photographer. Okay, and you have done some photographing here lately. Yeah, I had an exhibition here called Stranger in Turku. Yeah. And it was here in this gallery, cafe, Selma and Niels. And yeah, that was my first exhibition. And yeah, it seemed to go really well. And well, the whole thing was all about, you know, being a stranger here in Turku and how you kind of cope with that situation. And But are you a stranger here? Do you feel like a stranger? well, it's a double-edged thing. Sometimes you feel, well, sometimes I feel very much at home. I mean, it's when I first came here on holiday in 2006, I felt really at home, very comfortable. And